Jos reputat koko tonttu elämäsi. Mihin joulupukin esittämään kysymykseen ihminen ei voi koskaan vastata myöntävästi? Onko täällä tuhmia lapsia? Väärin. Nukutko sinä? Ymmärrätkö sinä? Hyvä. No siis, juu kyllä. Joulupukki saa paljon kireitä ja joskus tontut helpottavat hänen urakkaansa ja lukavat hänelle lasten kireitä ääneen. Mikä on se ihmesana, jonka jokainen tonttukin aina lukee väärin? Rakas joulupukki. No saa tietysti sen väärin. He lukevat sen väärin. Väärin, luetaan väärin. Ymmärrätkö? Kuinka pitkä matka joulupukilla on korvatuntureita Mikkeliin? 500 kilometriä. Yhtä pitkä matka kuin Mikkelistä korvatunturille. Mutta tiedätkö sinä, Petteri, milloin se joulu tulee tänne Ahlaisiin? En. Etkö? En! Älä valehtele minulle, puhu minulle rehellisesti. Okei, tiedän. 24. joulukuuta.